No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ja käydään ottelun läpi ja esimerkiksi pelaajavalta, niin Vesa Heinonen, mitkä mietteet ottelusta? Ottelu on ollut teidän ensimmäinen varsin hyvä pelaamista. Mun mielestä täytyy sanoa ihan rehellisesti, me ollaan pelattu pari hyvää matsia tähän alle ja me pelattiin tänään kolme erää tasaväkistä korista ja ikäserät yritettiin vielä vähän rimpuilla, mutta sitten tuli vaan pyrinnän rutiini ja ne ei sortunut helppoihin virheisiin ja ne juos vähän, kun me ruvettiin höntyilemaan. Pelattiin mun mielestä niinku ihan hyvä matka, mutta se ei vaan tänään riittänyt. Et ne tuli rutiinilla ja niitä isot mieltä Nikkilät oli tosi hyvä peli. Et periaatteessa aina kun me saatiin kaikki muut pois, niin se heitti siitä keskeltä sisään. Onnittelut pyrinnän. Kiitoksia. Onko kysyttävää? Jos ei, niin Antero, mitkä mietteet ottelusta? Tavoitteena oli voitto ja vähän oli tosiaan oli aika pitkä tauko. Ja puolentoista viikon tauko, niin vähän oli tavoitteena sellainen niin kuin rytmin löytäminen ja näin poispäin. Saatiin voitto ihan kohtuullisella pelillä. Kaikki kunnia Lahdelle. Täällä on hyviä pelaajia. Perin puolella tänään, niin kuin Vesa sanoi, tosi hyvin. Ja erityisesti ottelusta täytyy, niin kuin täällä tilastosta nousee, niin kuin Heinonenkin sanoi, että Nikkilän pelistä täytyy olla. Olen tänään niin kuin, hänen puolestaan niin kuin oikein voisiko sanoa onnellinen, että hän pääsi vähän niin kuin rytmiin ja näin poispäin, löysi pitkästä aikaa. Varmasti niin kuin auttaa meidän joukkuetta ja hän sai siitä niin kuin itseluottamusta loppukautta kohti. Tosi hyvä juttu siinä mielessä ja totta kai voitot ovat tärkeitä tässä loppukautta. Kiitos. Sen päästetään sitten pelaat suihkuun. Kiitos. Semi. Ilkka, teillä oli tänään yksi amerikkalainen pois sitten lisäksi, oliko Latimerille, mitä tapahtui, kun ei toisi olla jaksoa näin? Siinä tuli pientä vammaa, tuli pohkeen alueelle siinä, eikä ei pystynyt tulla enää takaisin. Aika monen tasoitus annettiin, totta kai meillä kapea materiaali siinä mielessä tässä näin, ja siihen, että häsketin puuttuminen niin on todella iso lovi meille. Mä oon erittäin niin kuin ylpeä nuorista jätkistä, jotka taisteli tuossa noin. Ja mun mielestä he suoriutui ihan hyvin. Me palattiin ensimmäinen puoliaika joukkueena tosi hyvin. Holloway pyöritti peliä ja loi muille tilanteita. Saatiin aika monta jätkää kuumaksi siinä samaan aikaan. Mutta niin pyritti rutinoitunut erinomainen joukkue ja sen, että rokotti jokaisesta meidän virheestä ensimmäisellä puoliajalla. Ja etenkin että vielä mäkin haluan nostaa Antti Nikkilä, oli erinomainen tänään. Tämä helpottaa todella paljon niin kuin Tampereen pakkaa jatkossa siinä, että hän onnistuu monipuolisesti. Ei siis summa summarum, taisteltiin, rimpuiltiin, ei tänään riittänyt. Oliko teet vaikea sanoa, mutta oliko se Latimerellä minkälainen loukkaantuminen sinne on tapahtunut? No arvioidaan myöhemmin, että toivotaan, että ei ole mitään pahempaa, mutta ei häsketilläkään, että niin kuin lähtökohtaa, että molemmat pelaavat ensi viikolla kyllä. Vielä tuohon teille, niin te olette hyvä levypallopelaaminen kuitenkin tänään, että niin pyritte tilosteen mukaan päässyt dominoimaan levypalloja. No ei päässyt dominoimaan siihen, että totta kai myös sitten se että heittoprosentit on suhteellisen korkeita siellä. Korkeaprosenttisia heittopaikkoja, niin ei niin paljon tule yhdet pallot. Kiitos. Niin, tässä jo tulikin Ville, että hyvät heittoprosentit todellakin tänään, kolmoset, kakkoset. Kovalla prosentilla sisään. Joo, siis no mä sanon ensin tosta, että Ollilla on siis toi puujalka vaivannut niin kuin Lappeenrannan pelistä asti ja sen kanssa mentu aina päivä kerrallaan ja nyt Olli soitti päivällä, että ei tunnu hirveän hyvältä ja sitten sovittiin, että jos ei ole ihan akuutti tarve, niin hän ei tässä pelissä pelaa, että siinä ei mitään sen tätä vartoimeen isompaa juttua ole ja sitten taas niin kuin sitä kautta just, että saatiin Antille pitkästä aikaa, että Antillakin on ollut sitä polvi meni sillä porsassa ja oli siinä viikon sivussa, niin hän pääsi nyt toivottavasti hyvään rytmiin tuosta, niin tämä siinä mielessä meni ihan kohdalleen. Mutta kyllähän tässä pelissä niin kuin koko vähän jylläs, että kyllä me mentiin aika härskeästi sisään, kun meillä on isompia pelaajia, niin kuin pienempiä jätkiä vastaan. Ja
ensimmäisellä puolella me saatiin sieltä helppoja ja sitten Lahti alkoi toisella puolella vähän enemmän sumputtaa. Ja niin kuin tuossa kaikki nyt on todennut, niin Antti on aika hyvä heittää nyt vapaa heittoviivalta. Sitten kun Johnson putosi tavallaan pakotettuna, tiputti sinne auttamaan siinä, kun siellä on Lindbom tai Ulmer jotain 10 senttiä lyhyempää vastaan, niin sitten kun Johnson auttoi, niin Antti naulasi sitten siitä vapaa-ajotainen paikat, mitkä siitä jäi. Että ei meiltä nyt mikään erikoinen esitys ihan rehellisesti sanottuna, mutta niin kuin askel oikeaan suuntaan. Että saatiin, niin kuin toi Antin onnistuminen on hyvä ja saadaan Ville Pekkolalle isoin minuutti ja saadaan Osku Heinosta pelutettua ja Lehdolle taas vähän heikomman pelin jälkeen niin saadaan hyvä onnistuminen tästä. Et kyllä mä uskon, että tämä palveli meitä ihan hyvin edes keskiviikkoa ajatellen, kun vähän taas tiukempi paikka kuin Loimalle lähdetään. Niin tänään 4 kaveria 18-25 pinnaa, niin se on hyvä merkki. No se on aika hyvä merkki, ja kun katsoo, että tämä meidän kapelimestari ottaa 3 perinteellinen heittoa, mikä tehdään 106 pistettä joukkueena, niin se ei ole myöskään hirveän huomioitunut. Onko Olli mahdollisesti jo kokoompaa? Kyllä Olli on ihan varmasti siis, että niin kuin olisi tänäänkin pystynyt pelaamaan, jos olisi pakko ollut, mutta onneksi ei. Tämä oli ihan varma toimenpide. Sama juttu kuin miksi Keni ei pelannut enää viimeisellä neljänneksellä, että hänenkin se polvi on vielä kuntoutusvaiheessa. Niin turha niin kuin riskeerata, että uskoin, että homma hoituu näinkin. Joo, kiitoksia. Ja toivotaan hyvää viikonloppua molemmille valmentajille. Saako kysyä? Saa kysyä. Joo, sori. Iileltä siis, sä mainitsit siitä sedun, tuli joku jonkun asteinen osuma, mutta mikä sillä häsketillä? Siinä on alarajavammaa rasituksesta johtuvaa siihen, että oireili jonkun verran edellisessä ottelussa tai oireilikin pitki ottelu siinä, mutta ei kuitenkaan siinä, että sitten osoittautui matsin jälkeen sitten hieman niin heikommaksi tilanne, mitä ottelu aikana tehdäksi kylmä. Riskiä ei otettu, että... Riskiä niin, ei otettu. Niin, säästetään tärkeimpiä pelejä. Kaikista peleistä on 2 pistettä. Kyllä. Joo. Onko vielä? Joo, mä oon Yrjökkälä Samuelista. Niin sanotusti Tuuran Esa Maalaisista tällä kertaa. Mitäs Ville, teillä on nyt 10 peliä tässä jäljellä. Tää oli tosiaan tämmönen, sanoisiko näin, että rutiini voitti tää tietyllä tavalla noin. Ja sitten teillä on pikkusen tulee tää ottelun rukka, että tää Lapuottelu siirtyy. Ja sitten myöskin se Kataja-ottelu siirtyy. Että miltä se nyt tuntuu, että kuinka kovassa paikassa olette tää runkosarjan lopussa? No ihan lopussa ollaan, että eihän meillä tässä maaliskuussa meillä on ihan siedettävä ohjelma, että me pelataan ensi viikolla keskiviikko perjantai ja sen jälkeen seuraavan viikolla meillä on vaan lauantaina Kauhajoella peli. Mutta sitten kuun vaihteen jälkeen niin meidän playoffit alkaa käytännössä maaliskuun, olisiko se nyt 30. päivä. Me pelataan maaliskuun 30. ja sitten pelataan 3., 5., 7., 9. ja 11. niin kuin näillä näkyviin. Et siinä me pelataan käytännössä joka toinen päivä. Playoffit alkaa. Pari-kolme viikkoa ennen kuin playoffit alkaa, niin ottelurytmi löytyy ainakin siinä vaiheessa. Toivotaan, että kaikki vammat saadaan siihen mennessä hoidettua. Meillä on kyllähän se niin kuin huomattavasti kivempi on pelata täydellä kokoonpanolla sitten tuolla termumpaa. Niin sanois vielä, mikä päivä se alkaa siis nämä playoffit varsinaisesti? Playoffit alkaa kai 14. päivä sunnuntaina. Mutta sitä ennen me pari viikkoa pelataan jo käytännössä joka toinen päivä. Joo. Mutta kyllähän tässä panokset on ihan kohtuu kohdallaan vielä tässä runkosarjan lopussa, että tässä on nyt vielä kaikki, toivottavasti nyt ei viidenneksi enää voida joutua, mutta ylöspäin olisi myös hyvä mahdollisuus vielä päästä. Tässä on keskinäisiäkin pelejä vielä aika paljon ja niin alkaa ihan siitä ensi keskiviikosta. Hyvä, onko vielä niin? Jos ei, niin toivotaan toisen kerran hyvää.